Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa videolle. Mä olen koko kesän ja kevään meinannut, että mä haluan pelata vanhaa kunnon PlayStation 1 versiota Metal Gear Solidista. Ja tänään on se päivä, kun mä sitä haluan pelata. Tää on mun täytyy sanoa, että tää menee top 10 listalle varmaan jollekin, mahdollisesti jopa sijalle 2. Heti Super Mario 64 sen jälkeen, niin tää saattaa olla se, mikä täyttää sen paikan numero 2. Ainakin top 3 tää menee ihan heittämällä. Mä en sitä kakkossijasta nyt vielä ole varma, mutta kolmossia on ainakin varma. Metal Gear Solid -pelit ja Metal Gear-sarja yleensäkin on kyllä niin semmoista mindfuck-kamaa, että siis nää on ihan semmosia niinku, että jos sä pelaat näitä, niin sit hetken päästä se tarina menee semmoksi, että sä oot ihan niinku, että mitä vittua täällä tapahtuu. Et siis nää on tarinallisesti aivan käsittämättömän loistavia. This is Snake. This is Snake. Colonel, can you hear me? Loud and clear. What's the situation, Snake? Looks like the elevator in the back is the only way up. Just as I expected. You'll have to take the elevator to the surface. But make sure nobody sees you. If you need to, contact me by codec. The frequency is 140.85. When we need to contact you, the codec will beep. When you hear that noise, press the select button. The codec's receiver directly stimulates the small bones of your ear. No one but you will be able to hear it. Okei. Okay, I'm ready to go. Okei, elikkä nyt pitää päästä hissille, joka sijaitsee tämän hallirakennuksen tai tämän varastorakennuksen toisessa päässä. Ei muuta kuin sinne siis. Sinne mun muistaakseni tuli, mä en muista, pitikö se itse käydä tilaamassa se hissi vai ei. Mutta se tuli sinne jotenkin niin kuin, sain väistettyä ton vesilätäkön. Mulla on vähän semmonen kutina, että se olisi tullut sinne. Oi vittu, nyt on jännää. Mene nyt solttu siitä johonkin hevohelvettiin. Okei, se menee tonne. Ehkä mä voin tästä nousta ylös. Jos ei se vaan vittu käänny. Ihmette, kuka on sanonut, what was that noise? Mä piilottelen tässä hieman tässä takana. Pääsinkö mä nyt sinne hissille tilaamaan sen? Snake, there's an elevator there you can take up to the ground. No joo, mä tiedän sen. You have to wait for the elevator to come down. You better hide somewhere. Joo. Mä olen mun muistaakseni ihan turvassa tässä trukin takana. Nyt se pian tulee se elevator. Sitten tuli mun muistaakseni, tuliko sieltä 2 vai 3 sotilasta lisää. Fuck this shit, toi tulee tuolta. Mut se ei mua näe, jos mä olen tässä trukin takana. Siis nämä musiikit ja kaikki siis. Oi vittu, nyt on lähellä. Tää on ehkä analogisella stickillä, täytyy sanoa, että tää on vähän vaikea pelata. Ei ole ehkä miellyttävin kokemus. No niin, tuu jo hissi alas. Se ei huomannut mua. Mitä vittua? Okei. No niin, nyt tulee hissi. Ei, se tulee yksi vaan. No muistan, että niitä tuli enemmän, mutta se tulee vain yksi. Mulla on tosiaan pelitaso on mediumilla, että en mä sitten muista, olisiko hardilla tullut enemmän. Okei, yksi kappale uusia solttuja tulee sieltä. Nyt vähän tsiikaillaan sitä tuosta kartasta, että mihin suuntaan se on menossa. Niin päästään juoksemaan tuolta takaa hissiin ja päästään toiseen kerrokseen. Aivan mieletöntä. Päästään niin sanotusti ulos täältä basementista. Thank you.
sukelluskamat vihtuhuin ja... Näin. Ai saakeli, tää luo tää peli niin paljon, tää on luonut niin paljon muistoja tää peli. Voi vitsi, tää on kyllä hyvä. Tää on kyllä hyvä. Se on harmi, että varmaan moni niin kuin nykypäivän nuori ei edes tiedä tätä peliä. Tää on niin vanha. I'm in front of the disposal facility. Excellent, Snake. Disposal facility. You down one bit. How's that sneaking suit working out? I'm nice and dry, but it's a little hard to move. Bear with it. It's designed to prevent hypothermia. This is Alaska, you know. Take it easy. I'm this grateful. This is if Alaska, you know. If it weren't for your suit know. And your shot, I would have turned into a popsicle out there. An anti-freezing peptide, Snake. All of the genome soldiers in this exercise are using it. I see. I'm relieved to hear that. Already tested, huh? By the way, how's the diversionary operation going? Two F-16s just took off from Galena and are headed your way. The terrorist radar should have already picked them up. Okei. Okay. Mä en nyt tarkasti muista. Tästä pihalta löytin jotain. Colonel, what's a Russian gunship doing here? I have no idea. But it looks like our little diversion got their attention. Now's your best chance to slip in unnoticed. Tästä pihamaalta sai... Mä en muista, löysikö täältä Sokomen, eli Sokomen on se ensimmäinen pistooli tavallansa. Vai oliko tällä jo niinku medium-tasolla itsensä se Sokomen? Sokomen vai löytikö sen tästä? Mä en nyt muista kuollaksenikaan, kuinka se meni. Mutta katsotaan mikä on homman nimi. There are only 18 hours left until their deadline. You've got to hurry. Wow, he must be crazy to fly behind in this kind of weather. Who's that? Oh, sorry. I haven't introduced you to yet. This is Mei Ling. She was assigned to us as our visual and data processing specialist. She designed your codec, as well as your Soliton radar system. Contact her if you have any questions about either of them. Nice to meet you, Snake. It's an honor to speak to a living legend like yourself. What's wrong? Nothing. I just didn't expect a world-class designer of military technology to be so... cute. You're just flattering me. No, I'm serious. Well, I know I won't be bored for the next 18 hours. Come on. I can't believe I'm being hit on by the famous Solid Snake. But I'm surprised. You're very frank for a trained killer. Looks like we both have a lot to learn about each other. Yeah. I'm looking forward to learning about the man behind the legend. But first, let me explain about your Soliton radar system. The bright dot in the middle is you, Snake. The red dots are your enemies, and the blue cone shape represents their field of vision. Be careful, Snake. The genome soldiers have highly developed senses of hearing and vision due to their gene therapy. Make sure you don't let them see you. First, I want you to infiltrate the disposal site and look for the DARPA chief. The DARPA chief is injected with the same GPS transmitting nanomachines as you. He should appear on your radar as a green dot. Get whatever information you can from him about the terrorists, if he's alive, that is. Tässä tulee nyt vain yksi pieni semmoinen ongelma, mikä tulee vastaan, että me joudun katsomaan sen Merlin tämän transmitter-numeron netistä jostain, koska sehän on niin kuin, koska sille pitää soittaa tässä alussa aika nopeastikin, ja
We'll be monitoring your movements by radar. Ja sehän on niin kuin tavallaan kuvana. Se oli omanaikainen kopiosuojaus. Se oli kuvana. Se numero näkyy tuolta niin siinä PlayStation pelikotelon takakannessa. Niissä kuvissa, mitä yleensä oli niin kuin peleistä, niin siinä näkyy siinä sen Merlin numero. Niin mun pitää se katsoa, koska eihän mä sitä muista. Voisiko se ollut joku 141.15 tai jotain tämmöistä? En muista kyllä. En kyllä kuollaksenikään muista. First I'm strip searched by Dr. Naomi here, and then all my weapons are taken away. Imagine yourself put in that position. Well, if you make it back in one piece, maybe I'll let you do a strip search on me. I'll hold you to that, Doctor. By the way, sorry to disappoint you, but I did manage to smuggle out my smokes. How did you do that? In my stomach. Thanks to the shot you gave me that suppressed my stomach acids. Cigarettes? How are those going to help you? You never know. You never know. Kyllä, röökiä auttaa tässä yllättävän paljon. Tuolla on jotain. It's the fastest way, but there's too much risk of being spotted by the enemy. Joo, tosta me ei mennä. No, meidän pitää mennä tuolta ylhäältä. They're armed with 5.56ers and pineapples. What about the air duct near the door? There should also be a duct on the second floor. Tuolta pääsee myös, mutta mä en oo ikinä käyttänyt sitä. Tota luukkua. Ja myöskin tuolla jossain on myöskin air duct, mistä pääsee sisälle kans. I'll let you decide the best COA. I'm counting on you, Snake. Okei. Saanko mä mennä? Kiitos. Mua ihan vaan... Fuck. Pitää melkein odottaa tässä, että toi valo tulee ja sit kun se tulee, niin sit mä ehkä pääsen hakeen ton. Ei fuck! Mun varpaat näkyi, voi Kristus. Okei. Okei, täällä yksi kaveri on. Se ei mua nähän. Mun taisi päästä niinku itse asiassa... Oh no. Tonne. Täältä. A surveillance camera? No on vittu surveillance camera! Damn! Ai täällä oli vain stunnit. Okei. Okay. Ja mulla ei oo sitä sokomia. Pääsen varmaan samalla saatanan raivolla haettua tuon craft grenadin ja... Sit vielä ehkäpä jopa tänne hakemaan. Oliko täällä sit se sokomi? On, täällä oli sokomi. Okei, nyt mun on pakko ottaa ja lähtee johonkin. Otetaan ratiot, saadaan lifeit. Ei vittu, tuollakin oli ukko. No, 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 no. En mä nyt vittu tähän kyllä kuole. Okei. Helvetti, sokomi oli tosiaan tuolla... Tuolla niinku tuolla siellä kuorma-auton takakontissa noin kaikki muut roinat oli ihan turhia. Sinnekin olisi kyllä päässyt sinne ihan iisisti sinne mikä se nyt oli sinne halliin, mutta jotenkin vittu mä en osaa käyttää tätä analogistikkiä tässä pelissä tai jotenkin. Whose footprints are these? Whose footprints of these? Täältä mä olen yleensä mennyt sisään. That base must have some kind of ventilation system to recirculate the air. There should be air ducts around there somewhere. They must need a lot of power to run the base.
is probably a diesel generator somewhere. No voi olla. Since generating electricity requires oxygen, there must be exhaust openings for that too. You're not gonna believe this, but they shot down the F-16s we were using as a diversion with a Hein D. Then we got a message from Liquid. He said if we try something like that again, he'll launch the nuke. Snake, hurry up and get in there. That Hein will be coming back soon. No niin, mahtavaa. Kiva kuulla. Tässä on kaikennäköisiä semmoisia Easter eggejä, kuten esimerkiksi se... Ei kun tarttiko sitä Merlin numeroa vielä pitkään aikaan, koska mähän tapaan sen Merlin siellä vankilassa. Snake, this is McDonald Miller. It's been a long time. Kaikki soittelua. What are you doing here? I quit being a drill instructor, so I moved out here for some peace and quiet. I'm in retirement, just like you. Once in a while, I still help train the Alaskan scouts. Passing on the skills to a new generation, huh? Campbell told me about the situation here. I thought I might be of some use. There's no one I'd rather have in a foxhole than you. Well, I know lots about survival in a harsh environment. I've lived in Alaska longer than you, so call me if you have any questions about the flora or fauna out here. My frequency is 141.80. 141.80, mutta ne tallettuu mun muistaakseni tänne memoryyn kaikki noi, ketä soittelee. Niin tässä on tosiaan semmoisia hauskoja eastern eggejä, kuten esimerkiksi se Merlin, kun sen tapaa siellä vankilaosastolla, missä mun muistaakseni DARPA Chief kuolee sen sydänkohtaukseen tai johonkin, niin siellä on tommonen ritille. Ja kun sä kuljet tarpeeksi useasti katsomassa sitä Merliä, kun Merli siellä vetää vatsalihaksia, niin lähet aina, katot sitä, lähet pois sieltä venttiilistä, tulet takaisin, niin teet se tarpeeksi monta kertaa, niin se tekee aina joku kerta jotain eri asioita siellä, se punnertaa, tekee vatsalihaksia ja muita, ja lopuksi se on alasti. Jos oikein muistan. Tai sitten se oli pelkät pikkuhousut jalassa tai jotain tämmöstä. Yeah. Say he's using stealth too. Stealth? There's an intruder besides me? Anyway, I want you to increase the security detail on the chief. Nice. Mikähän näistä olisi oikea venttiili? Ei kai täällä kauhean montaa vaihtoehtoa ole, mikä voi olla se oikea venttiili, mistä pitää mennä sisään. Et kyllä mä uskon, että se löytyy tästä aika nopeasti. Yllättävän hyvin tää peli niinku toimii tavallaansa, vaikka ollaan niinku, periaatteessa puhutaan niinku, voi vittu, älä nyt soittele siinä. Kyllä mä nyt itse tiedän, että tosta pääsee alas. Haetaan tosta rationi, niin saadaan rationit täyteen, niin, mitähän mä olin sanomassa, en mä muista enää, tuli tosta satana, kun toi puhelin rupesi soimaan, niin katkesi aivan täysin ajatus siitä, mitä mä olin sanomassa, no mitä nyt? Use the elevator to change floors. No joo, joo! There should be a cargo elevator that you can take down somewhere around there, try to find it. Joo, mä tiedän, missä se cargo elevator on. Mä olen ollut täällä ennemminkin. Kymmeniä, jos ei satoja kertoja! Okei, nyt. Ui saatan. Olikos niin, että näihin ei muuten päässy? Taisi olla. Tänne pääsee, täältä sai jotain haettua, kun mun muistaakseni. Joo, tuolla on jotain. Thermal Google. Noitaan pystyy jollain, oliko se stunnilla vai graffilla, noita kameroita sillä lailla huijaamaan, että ne voi niin kuin tavallaan sen menettää kykynsä nähdä. Oh shit, bro! Melkein hittasin tuohon surveillance-kameraan.
Okay. Ei kun niin joo, tästä pääsi joo. Olisiko se B1? Mä en muista nyt ihan oikeesti, oliko se B1 vai B2. Mulla on semmonen pieni muistikuva, että se olisi ollut tää B1. Joo, tää B1 on tota niin oikea kerros. Täällä muistaakseni DARPA Chief. Look at the radar. It's picking up the DARPA Chief. Yeah. Hurry and rescue him. Hurry up and rescue him. Yes, I will rescue the DARPA Chief. Se on tuossa seinän takana. Ja... mut mä en muista, kannattiko mun käydä jotain hakea sieltä B2-kerroksesta. Mulla on semmonen niinku hämärä muistikuva, että sieltä B2-kerroksesta olisi pitänyt jotain hakea. Tai kannatti hakea tässä kohtaa. Mä en oo nyt varma, mutta mä käyn luikkaa sitä B2-kerroksen, kun mä menen tonne, koska me joudun sit sotimaan aika paljon tossa. Eiku niin, tää oli tää, joo. Wow, okei. Okay. Oliks nää kaikki oikeesti vittu lukossa? Tää oli vissi ainut mikä ei ollut lukossa. Mitä tota sai? Sokonpullettia. No sokonpulletit on aina hyviä, niitä tarvitaan aina. Mut mulla ei oikeastaan täällä mitään muuta virkaa, koska mulla ei ole mitään avainta. Mulla ei ole yhtäkään keycardia, niin mä en pääse näistä mihinkään. Paitsi että jos mulla olisi C4, niin mä pääsisin mun muistaakseni tästä läpi. Ja aika monesta muustakin tuommoista paikasta, mutta mulla pitää olla C4 ja mulla ei nyt sitä C4 ole, niin se ei nyt paljon auta. Mutta noita Sokomin puletteja kyllä joo, niitä ilmeisesti mun piti hakea tuolta, tai kannatti hakea, kun niitä nyt kerta tuota sai. Sitten lähdetään. Mä voin ihan piruuttani näyttää sen semmosen, toi punainen piste, mikä näkyy tossa. Me mennään tänne näin, niin se näkyy tossa. Joo, mä tiedän, kuinka näitä portaita käytetään, painetaan nappulaa siinä kohdalla. Niin, kun sitä Merylia pystyy käydä chiikaamassa. Missä se on? Oliko se tää? Kuinka tässä pystykää kattoon sillai vapaana? Ei. Kind of damn cold. I hate Alaska. Boy, oh boy, that woman is built all right. Olisiko se ollut sitten täällä? Sielläkin löytyy Sokomia. Mulla on Sokomit täällä. Ei. Se ei ollut siis tällä käytävällä se Meryl, vaan se on sitten tuolla toisella käytävällä. Niin siinä tosiaan tulee semmoinen pieni Easter Egg-homma, kun sen tarpeeksi monta kertaa käy chiikaamassa. Mutta se on vaan aika niinku sillä lailla työlässä, että kun mun pitää käydä monta kertaa, sitä ei voi tehdä missään muussa vaiheessa kuin tässä vaiheessa. Se on tässä näin, tuossa viimeisessä on DARPA Chief. Is that a woman? Okei, eli siellä Meryl vetää tällä kertaa tota, niin vatsalihaksi ja sitten lähdetään pois, tullaan takaisin, niin se tekee jotain muuta. Mun muistaakseni piti mennä kokonaan pois, se ei mun muistaakseni muuten toiminut. Aikoinaan, jos joku muistaa, siihen aikaan kun tääkin peli on ollut kova, niin oli sellainen lehti kuin Super Power, niin Super Powerista tän aikoinaan loin tän tipsin, ja sitten tästä oli pakko kokeilla heti, että hyvin vitsi vähän siistiä. Pääsee näkemään Merylin pikkuhousuilla. Mutta tää ei tosiaan, tätä ei pysty tekemään mitään muuta kuin tän yhden kerran, koska tää tarina tulee tästä menemään pian eteenpäin tosi paljon. DARPA Chief saa sydänkohtauksen. Ilmeisesti se myrkytetään. Ja sitten ton Merylin kanssa pitää lähteä tuota vähän niinku karkuun ja... näin. Okei, niin se tekee yhden käden punnarruksia. Okei. Okei, onks tää nyt viides kerta vai monesko tämä on? Hahahaha!
Mä en ole varma, näyttääks noi pikkuhousuilta vai näyttääks noi karvakolmioilta. Onks toi karvakolmio vai pikkuhousut? Mutta jos mä muistan ulkoa, niin nyt sitä pystyy katsomaan sitten myöskin vielä, kun sen, se punnertat nähdään myöskin se takapuoli. Ilman housuja. Siitähän me sen nähdään, että onko se niinku alasti vai pikkuhousuisella. Mut joo. Tää on tämmönen typerä easter näki. Kauheasti vain menee minuutteja tähän, että niinku mitään speedrun-kamaa tämä ei ole. Hei, et olisi vielä mennyt. No ei sen väliä, tuossa on toi luukku vai mistä pääsee ryömimään tonne toiselle puolelle. Mun muistaakseni sen vessaan tai johonkin, ettei sillä nyt ole mitään väliä. En mä, mun muistaakseni sen vessaskin taisi olla vain sokonpullettia tai jotain muuta semmoista, mihinkä mä, mitä mä en nyt oikeestikaan tarvi. Niin. Ja eikö ne sillä oli vittu pikkuhousut jalassa? Eikä ollut edes stringit. Okei. Okay. No mitä? Snake, the DARPA chief's signal is coming from somewhere in that area. Isn't there some place to drop down? Take a look around in first person view mode. Joo, mä tiedän. Save you. You're the DARPA chief, Donald Anderson, right? You here to save me, huh? What's your outfit? I'm the pawn they sent here to save your worthless butt. Really? Really? It's true. You don't look like one of them. In that case, hurry up and get me out of here. Slow down. Don't worry. First, I want some information about the terrorists. The terrorists? Do they really have the ability to launch a nuke? What are you talking about? The terrorists are threatening the White House. They say if they don't accede to their demands, they'll launch a nuclear weapon. Sweet Jesus. Is it possible? It's possible. They could launch a nuke. What? How do they plan to launch? I thought this place was just for keeping the dismantled warheads. They shouldn't have access to a missile. What I'm about to tell you is classified information. Okay? We were conducting exercises with a new type of experimental weapon. A weapon that will change the world. What? A weapon with the ability to launch a nuclear attack from any place on the face of the Earth. A nuclear-equipped walking battle tank. Metal Gear. It can't be. You knew? Metal Gear is one of the most secret black projects. How did you know that? We've had a couple of run-ins in the past. So that's the reason you were here at this disposal site? Why else would I come to a godforsaken place like this? I had heard the Metal Gear project was scrapped. On the contrary, it's grown into a huge joint project between Arms Tech and ourselves. We were going to use this exercise as raw data and then proceed to mass production. Jesus. If it hadn't been for the revolution. Revolution? Rex has fallen into the hands of terrorists. Rex. Metal Gear Rex. The code name for the new Metal Gear prototype. They're probably already finished arming the warhead they plan to use with Rex. These guys are pros. They're all experienced in handling and equipping weapons. Hey! Shut up in there, will ya? But
I thought that all nuclear warheads were equipped with safety measures. Some kind of detonation code that you have to input. Oh, you mean PAL. Yes, of course, there is a PAL. It's set up so that you need to input two different passwords in order to launch the device. There are two passwords? Yes. Baker knows one, and I know one. Baker? The president of Arms Tech. That's right. Each of us needs to input our password, or there can be no launch. But they found out my password. You talked? Psycho Mantis can read people's minds. You can't resist. Psycho Mantis? Psycho Mantis. One of the members of Foxhound. He has psychic powers. This is bad. It's just a matter of time before they get Baker's too. If they find out Baker's password... Yes, they'll be able to launch a nuke anytime. But there is a way to stop the launch. What? The card keys. Card keys? They were designed by Arms Tech, the system developers, as an emergency override. Even without the passwords, you can just insert the card keys and engage the safety lock. And if I do that? Yes. You can stop the launch. Niinpä, anna mulle se key card. That card key? So where are the keys? Sainko mä sitä muuten ollenkaan tässä kohtaa? Listen. Vai sainko mä sen siltä Bakerilta? There are three different slots to put them in. Vittu mä en muista nyt. You need to insert a card into each one of them. Okay. Three card keys. Do you know where they might be keeping Baker? Somewhere in the second floor basement. Second floor basement? I heard the guards say they moved him to an area that has a lot of electronic jamming. Any other clues? Yes. They cemented over the entrances, but didn't have enough time to paint them. Why don't you look for the areas where the walls are a different color? Here. Take this. It's my ID card. It'll open any level one security door. It's called a PAN card. It works together with your body's own electrical field. Personal area network, huh? It transmits data using the salts in your body as the transmission medium. As you approach the door's security devices, they'll read the data stored in the card. And the doors will open automatically. Gotcha. Gotcha. Okay, I'm gonna get you out of here. Wait a minute. What is it? You haven't heard any other way to disarm the PAL, have you? From your bosses or anyone? No. Are you sure you haven't heard anything? I just said no. So does the White House plan to give in to the terrorists' demands? That's their problem. It has nothing to do with my orders. But what about the Pentagon? Pentagon? What is it? What's that? Hey, what happened? DARPA Chief sai sydänkohtauksen niin sanotusti ja kuoli. Tää on kyllä jumalista, vaikka tän on monta kertaa pelannut, tää story on aina vaan niinku todella mielenkiintoinen. What happened? I don't know. It looked like a heart attack, but... A heart attack? No. Colonel, are you hiding something from me? Absolutely not. Snake, you've got to understand. This op is security level red. You need the highest security clearance to get access to the complete file. You want me to believe that you're in charge of this op, but you don't have complete access to the file? I told you. The Secretary of Defense is in operational control. I'm just here as your support. Snake, we don't have time to debate. Get out of there and find President Baker. Okei, sitten etsimään presidentti Bakeria. Mä taisin päästä tästä. No niin, Meryl, avaa ovi mulle.
tuo. No niin, kiitos. No niin, saihan se sen oven auki. Nyt tässä tulee vain se semmonen hasunhasu tilanne, että ne pitää ruveta taistelemaan. So you killed the chief, you bastard. Nope. Liquid? No, you're not. Don't move. Is this the first time you ever pointed a gun at a person? Your hands are shaking. Can you shoot me, rookie? Careful. I'm no rookie. Liar. That nervous glance, that scared look in your eyes. They're rookie's eyes if I ever saw them. You've never shot a person, am I right? You talk too much. You haven't even taken the safety off, rookie. I told you I'm no rookie! You're not one of them, are you? Open that door. You've got a card, don't you? Why? So we can get the hell out of here. Looks like we'll be a little delayed. What are you doing? Okei, sitten alkaa pieni taistelu. Oh shit! Mitä? Ota se vitun sokovi nyt! Se oli nopee! Jeesus, se keri nyt tekemään yhtään mitään! Wow! Se oli todella nopee. Kyllä mä mielestäni justiin noin niinku painoin ja pidin tota hommaa tossa, mutta joten jostain kumman syystä se ei vaan niinku skulannu. No niin, ovi auki. Nainen, mä haluan painimahan. Pitää vissiin vetää heti ratio tosta. What are you waiting for? Shoot! Don't talk to me like a rookie! I'm telling you, shoot! Okei, sitten jossain kohtaa tulee granaatit. Okei, haeta Sokomin bullettia sieltä. Ratio. No. Voi vittu. No niin, kuolikahan se. Kuoli. Oh shit. Fuck. Ei ehtinyt millään juosta. Okei, nakkele lisää bulletteja. Ei, se oli siinä. Elikkä nyt mun mielestä tästä kohtaa on loistava jatkaa seuraavassa jaksossa. Koska mä ajattelin, että mä oikeesti pelaan tän nyt läpi näin niinku striimissä. Au. Niin. Auuu! Vois kuuluks sanoa noin, en mä oikein tiedä. Mutta tota niin. Me tullaan pelaamaan tää nyt läpi, tää on niin uskomattoman hyvä peli. Mutta nyt meikäläni kiittää kuittaa tässä kohtaa, kiitos, että olitte mukana tsiikaamassa ja seuraavaan jaksoon. Moro!